Nyt voi sanoa suoraan, että Assassin's Creed. Semmosia pelejä vittu. Nyt tulee Morello kala vittu. Meinaakko? Anta täällä vittu Morello. Best of the best. Se on ihan sama, oot sä AD vai AP, sä kuulet aina Morelloa. Koska Morello on OP. Ohi. Ok, me ollaan Team Assassin. Ok, Team Assassin. Ja me Assassin. Ota koppi, mä hyppään sun syliin. Ok. Hei, pysy siinä. Joo, Käänny mua päin. Hane! Oho! Hane! I will kill you. No. Mene sinne puskaan, et uskalla. En mene. No en. Se käytti barrieri. Vittu mikä homma. Ja mä dodgesin kaikki skillit. Oo. Älä tuu tänne vittu. Hei Assassin! Ei sun pitänyt kuolla. No vittu! Mä jäin luksin kuuhun vittu. Yhden vaan. No ei Mä ostin jo 2 heti alkuun. Au! Ei osunut. Mä halusin kengät. Koska mä oon sairaan nopea. Ja värikäs. Jep. Eetu, sä oot vittu sä jättäis puhelussa. No älä. Kunnon Joku mulla. idiootti. Ok, kenet tapeta? Ei ketään vielä. Ei niin. Ville! Blast! Mä en kehtaa käydä diveemässä vittu. Lol Morella. Teet sä toita? En mä toista, koska tällä mä teen John Jackson, Lich Banein ja Rabadonin ja Mitä vittua tää Sonera? vittu sun mutsinkin teen tällä. Vittu tää Soneran paska. Koko ajan lagittaa. Kato. Mitä? Get wrecked bitch! Mitä? Noniin, nyt ruvetaan vittu Assassina jengi. Ok. Ok. Tää on se homman nimi. Jeesi. Et sä saa mitään jeesiä vittu. Mitä sä kuvittelet? Ei, vittu. En mä saanut mitään damagea siihen. Hyvä. Niko voi olla houkut. Mikä houkut? Itse oot vittu houkute. Onpa houkut. Ok, mä teen itsemurhapommituksen. Kattokaa tää itsemurhapommitus. Meinaakko? Sain sen! Fuck you! I'm out. Et sä ota sitä. Ota! No niin, Oo. ota. Karkuun! Mä oon tulos ultti 3 sekkaa. Nyt tapetaan porukkaa. Onks sulla bitch? Oot sä Niko valmis? On. Oon mä. Oot sä henkisesti valmis tähän verilöylyyn? Tapas se. Koko ajan. Ei! Tapas se! Ei mikä homma! Se käytti uuden hiili. Jeesi! No näet sä mun HP:t vittu. Oh! 2 sekkaa. Noni. Siinä tehtiin pojat pelejä. Ok. Jos sulla on enemmän kuin 1 HP, sä oot valmis. Kyllä. Melkein. Puoleen opo. Lol. Vittu on Tapetaan se. kerran. Näit sä ton ultin vittu. Oho!
Osu kaikki. Ei! Oh! Mä sain sen. Ei, mitä vittua. Totta kai, mä tein niin hienoja pelejä. Mä heitin ne vittu taaksepäin. Oot sä kova jätkä? Oot sä nyt... Vedit sä takapäin? Jätkä veti takapäin. Ei helvetti. Mitä? Oh! Nyt Kuoli. oli- You are dead, home. Ota vaan tonkin, mä burstaan tuon Yksi alas. kuoli vaan meistä. Mitä vittu? Mä burstaan tuon alas. No joo, kun se heitti bindin muuhun. Ei. Et sä saanut No sitä. en kun se... Miksi on? Ok, nyt on Assassin tiimi liikkeellä. Toma. I'm coming! Let's do Ok, this! Assassin tiimi. Go, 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 go! Ei. Mitä helvettiä? Ne tekee damagea. No sittenhän John myös vittu. Ja vikaksi äpyssää Skepter. Eikö nyt äpyssäl ja sit... Eikö nyt John myös ja sit äpyssäl? Eikö nyt äpyssäl? Joo. Eikö John myös? Koska mä en saa mitään siihen. Muuta kuin se paska itemme. Eikö nyt äpyssäl? Niin. Saamme vähän magic resist. Oh, Dotkerino! Hieno!